Musta tuntuu, että mun on pakko nähdä tää leffa. Tästä tulee 3 syytä, miksi mä en pysty lopettamaan Megalopolisin ajattelemista. Ohjaajalegenda Francis Ford Coppola on yrittänyt saada tätä filmiä tehdyksi vuosikymmeniä, ja nyt se on rahoittanut sen itse. Tän intohimoprojektinsa kuvauksissa Coppola on työryhmän mukaan poltellut pilveä ja sitten vedellyt naisia syliinsä ynnä muuta kummallista. Millaista jälkeä tolleen voi saada aikaa? Megalopolis on mukana Cannesin elokuvajuhlien kilpasarjassa ja sieltä on tihkunut pikkasen paljastuksia sitä sisällöstä. Erityisesti mua kutkuttaa kohtaus, jossa todellinen yleisön seassa seisova ihminen käy keskustelua valkokankaalta juttelevan Adam Driverin kanssa. Ootteko tollasta nähnyt aiemmin? Hesari kertoi, että Coppola treenasi tätä elokuvaa Suomessa jo vuonna 2020. Ohjaaja harkitsi yhteen päärooliin jotain puolalaisnäyttelijää ja päätti sitten kesken lomamatka järjestää Helsingissä extempore-harkat. Mukana oli muun muassa Tommi Korpela ja Minna Haapkylä, jotka ei saanut maksua, vaan sai vaivan palkaksi pullot Coppolan viiniä. Makeeta.